Hei kaikki katsojat siellä ruudun toisella puolella. Mitenkäs teillä on mennyt? Minulla, jos huomaatte tästä ympäriltäni taustasta, niin en ole enää asunut, asiat on vähän muuttunut. En oo porukkoiden luona enää, enkä oo tuolla veturitalleilla enää asusta. Koska nyt on tämmönen pieni life update, että syyskuun alkupuolella minä ja entinen tyttöystävä erottiin ja purettiin vuokrasopimus siihen veturitallien asuntoon, mikä me saatiin tossa, mikähän, olisiko ollut huhtikuun alkupuolella saatiin se kämppä. Ja noin 5 kuukautta, apat, ehkä puolisen, ei, vuoden alussa kumminkin, niin saatiin se kämppä veturitalleille, mutta muuttuneen tilanteen takia ja edellisestä kumppanista riippumattomista syistä, niin meille tuli ero, muutettiin erilleen ja edelleen kissan kanssa asun, mutta nyt eri osoitteessa asun nyt Halssilassa kissan kanssa yksin. Ja viimeinen vuosi menossa tällä hetkellä opintojen kohdalla. Ja ytoja on tullut tehtyä helvetin kovalla vauhdilla. Varsinkin noita edellisten kurssien ytoja. Niitä on yrittänyt saada tehtyä. Saappi nähdä, pääseekö niillä läpi vai joutuuko vetää syksyltä sitten tyyliin lisää opintoja. Se ei olisi hyvä tilanne ollenkaan. Mutta nyt on tässä asunnossa tullut asuttua se about kuukausi. Ja voin sanoa, että tämä on erittäin mukava alue. Niin kuin erittäin rauhallinen. Täydellinen kissallekin. Ja tällä kertaa ei olla ihan kerrostaloasunnossa. Tällä kertaa ollaan rivitaloasunnossa ensimmäistä kertaa. Fiilikset muuton yhteydessä oli aika sellaiset jännittyneet ja näin edespäin. Ja lavallekin pääsin taas vaihteeksi tuossa kesän puolella esittämään ampiaista Murmen teatterissa ja Kinkomaan koululla Alli Ampiaista näytelmässä Kissa Kimurantti ja Kipakka Akka, jonka on kirjoittanut Johanna Joukon tytär. Ja noin. Nyt on silleen mukava tilanne, että musta on taas tulossa täti ja on tullut. Mun veli on saanut ensimmäisen lapsensa. Mun veljen puolesta ensimmäinen niistä, joka on päässyt nauttimaan vanhemmuudesta. Ja mun puolisiskolla, jonka mainitsin viime videossa, niin hän on nyt odottamassa 3. lasta. Tossa joulun puolella pitäisi olla tulossa. Ja no, eipä tässä hirveämmin oo mitään sen suurempia updateja tähän tämänhetkiseen elämään. Rahan tilanne edelleen aika vaihteleva, tällä hetkellä aika paska. Ja henkinen terveys ihan vaakana.
Välillä on hyviä päiviä, välillä huonoja, mutta niistäkin ollaan yritetty selvitä parhaan mukaan. Ja nyt on alkanut traumoja käsitellä itekseni ja tutustunut niiden syihin. Joten tällaista. Ensi vuoden puolella katsotaan sitten millainen tilanne. Mutta tällainen loppuvuoden update. Hyvää muuten joulukuun 2. päivää. Nyt ollaan jo tämän vuoden jo joulua lähellä. Pitäkää työ hauskaa ja jos tarvitsee seuraa, niin muhun voidaan aina olla yhteydessä ilman paineita. Mut löytää Instasta, YouTubesta ja Snapchatista sekä tietysti TikTokista. Heippa muruset!